Todii, se olisi viikonloppu alkamassa. Mitäs tässä viikonlopun kunniaksi mä teen itselle soodastriimiä. Jos mulla sitä sattuu vielä olemaan, niin mä saan soodastriimiä itselleni. Illaks tuohon soodastriimiä saan vähäsen ja... tällästä. Mitäs muuta? Joo, sitten mä ajattelin, että jos tekis riisiä. Tai riisiä, mä oon kyllä syönyt. Mulla on joku tossa muutama sipuli, että ne vois laittaa. Ja sit jos sinä laittais riisin joukkoon, sitten tästä päästään lihanmakuun niin perkeleesti, että jalostaja, ai, oisko tässä mitään, kun tätä laittais joukkoon, niin kyllä rupsuttaa, ja mahakin on turvoksissa, kun tätä syö. Voi sanoa, että kyllä nyt on maha täynnä, ja paino nousee ihan silmissä. Kyllä voi satasiin painokin tämän jälkeen nousta, kun tätä syö. Pitäisikö sitä syödä vai pitäisikö se säästää sitten muille maille ja syödä jotain kevyempää? Että pitäisikö olla vaan omenalinjalla tänään? Että syötäis vaan omenaa tänään ja oltais vaan tyytyväisempiä, kun syötäis vaan omenaa, niin se olisi siinä. Eikä mitään jalostajan sikanautaa. Naudanliha valmistetta. Että naparuskaa. Ei muuten. Tulee vaan sanomista, että siellä vedetään lihaa naamariin niin, että rasvat valuu suusta. Niin ei. Se on varmaan sitten otettava omenapäivä. Että omena on paljon terveellisempää kuin tommonen lihakönti. Ei tässä muuta. Mä alan vaan itselle ainakin laittaa nyt soodastriimiä kylmiään, että saadaan 1,5 litraa ainakin soodastriimiä. Vissyvettä. Ei ole ainakaan mitään sokerilimuja, kun vettä, soodastriimivettä. Mitä se tarkoittaa? Sillä pystyy tekemään vaikka kossuvissyn näihin kuviin ja tunnelmiin. Tästä alkaa viikonloppu kaikille. Hyvää viimeistä viikonloppua ennen jouluaattoa. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä. Hei. No niin, eiköhän tossa 1,5 litraa, niin eiköhän se riitä soodastriimille tälle päivälle. 3 pulloa soodastriimivettä, niin eiköhän se riitä 3,5 litran pulloon, niin eiköhän se riitä tässä vaiheessa sitten. Ja sitten mulla jäi ylimääräistä vissyvettä.
tästä sitten vedetään janoon vissyvettä, kun sitä kertaa on tossa, niin tällaista. Heps, kukkuu vaan. Kyllä se vähän täyttää mahaa toi vissyvesi. On se vaan hyvä toi vissyvesi ja terveellistä. Eikä ole sokerista. Ei oo mitään kaloreita sitten. Tossa vissyvedessä sitten ihan terveellistä se on, että tällaista. Ei muuta kuin mä jatkan tästä tätä touhuumista ja pistän toisen vissyveden tähän tällaiseen pulloon. Tuon lopun vissyveden tällaisen saarenmaa pulloon. Pistetään se vissyvesi sinne sitten. Joo, pistetään se tuonne saarenmaa pulloon sitten vissyvesi odottamaan parempia aikoja. Näin. Tämmöstä. Sinne sitten vissyvettä sitten siihen. Sellaista. Ei mulla sitten sen kummempaa, että mulla on vissyvettä ihan muutenkin mukavasti tässä. Että 3 pulloa vissyvettä ja se riittää meitsille. Tällaista, niin ei muuta kuin oikein hyvää viikonloppua. Ja aletaanko, täytyy katsoa, että aletaanko tästä lähtien kuvaamaan tällä Samsungina näitä YouTube-videoita. Kun Canonista meinaa tuntua, että siitä mutta kortinlukija on ihan paskana. Tähänkin täytyy huomata vähän parempi kortti, jos on 4 gigan kortti, mutta kyllä sillä jonkun verran mahtuu kuvata. Kuvata videoja. Tuntuu, että tässä Samsungissa on se hyvä puoli, että tämä ottaa värit aidommin, eikä näytä semmoiselta haalistuneelta. Värit saattaa olla ihan perseestä. Eli tässä Samsungissa niin tuntuu, että tämä ottaa värit aidosti nämä ihmiset, niin kuin värit. Et jos katsotaan ensiksi tätäkin, niin tämäkin tuntuu, että värit tulee aidosti sellaisena, kun ne pitäisikin olla nämä värit näissä kupissakin. Että ei tule sellaisena, että sininen näyttää erilaiselta, punainen on erilainen ja keltainen on erilainen, niin se tulee aidosti ne värit. Jos tällä HD-kameralla annettaisiin sitten tästä lähtien kuvailee enemmän, kun tämä on jäänyt vähän taka-alalle, että tälle ei ole kuvattu HD-kameralla mitään. Ei muuta kuin hyvää tätä viikonloppua kaikille, jouluista sellaistana, tällaista. Ja mitäs ulkona tapahtuu? Sataa vettä ja on loskasta näihin kuvien ja tunnelmiin täältä tähän.